yksiä ei ole, mutta taloista katsoo pyöreät ikkunat. Ihmiset kantavat leivoslaatikoita, kahviloita on paljon tuollakin uusi kohdi. Muutaman päivän kuluttua myös meillä on kantakohti ja siellä kantapöytä. Hotellissa puiston laidalla asuu vanhoja ihmisiä, meskimummoja ja vaneja, jotka etsivät toisistaan seuraa. Mitä ne meistä ajattelevat, eivät nuo varmaan käy edes hoivoissa. Tämä on kylpylä kaupunki syksyllä, kasvumme aina kun kävelemme keskustaan. Yksiä ei ole, mutta tavoista katsoo pyöreät ikkunat. Sade kasvelee tenniskentän ikkunan takana, hotellihuoneessa lue sinulle kärvot, hiljainen satama, rannalla tietenkään ei ole.